Joo, mä oon täällä Täällä on häkkäreitä, mä aloitin rekordin. Joo, laito! Mä laitoin jo. Näettekö te? Joo, selvät häksit. Joo, mä tiedän. Mä oon ihan Ei, mut kun mä sanon vaan tubelle. Mulla on rekordi. Kattokaa tossakin. Joo, mä tiedän, don't say noin. Nyt mennään spamni PvP, että ilostellaan sitä, että onko lämmin. Mä lähden karkuun, niin sä voit hoitella niitä samalla. En hoitele kauaa, kun mä kuolen. No, kuole sinne pois. Minne sä No, kantaa kuolla tonne metsään, et sun haudat ei jää. Niinkö? Eiks metsä oo parempi paikka? Ei! Noi häkkerit. Morjesta kaikille vaan! Kattokaa! Toi Jones. Jones Tonsa 7. Jones 488 ja Tonsa 7 ja sitten mä olen täällä, Tonsa! Minaattori. Tonsa, täällä mä oon. Ihan selvät. Oikeesti. Täällä on häkkäreitä. Tästä tulee reportti. Report-video. 3 häkkäriä samassa. Like noob. Ei tää sama oo häkkäri. Täällä on 3 häkkäriä samassa. Toi Joneskin on häkkäri. Ai Jones? Joo. Mä luulin, että sä tarkoitat Sam. Hei, sä oot superetsi! Kaasu sai tästä bännit tästä servusta. Miksi? Mä spämmäsin admineille. Tiedät sä ihan niin pienenä, tiedät sä mitä se tarkoittaa, kun sä oot niin lapsi vielä? Tiedätkö? Miten se voi saada bännin? Ai, saiko se ikuiset? Joo, kiit PvPstä. Lähetään vitun paska perse. Mä nyt jollekin OPlle koko ajan vaan jotain paskaa viestiä. Mutta olen etsi. Minä haluan kakkaa. Joo, mä lähetin, että 1v1 noob homo. Mä tapan häkkeliä, hei, come on, tuo auto. No niin. Nyt vielä kerta mennään tonne ja katsotaan niitten, todistetaan niitten häksit. Kattokaa, tossa on Terminaattori. Mikä se onkaan? Nappula miakailla 1v1-areenalle. 1v1-areenalle. Mä lopetan sit kun mulla on lopetettu rekordi. Niin tuu 1v1-areenalle. Sitten kun mulla lopetan rekordi. Ei tule nyt 1v1-areenalle. Ihan just. Tule nytten. Kattokaa. Mä en halua miinusta olemassa Koreaa. Mä haluan. Mut ei tunne 1v1-areenalle. Joo. No niin, ja se on moikka.